KK on 5-0 voittoon päättänyt KK Sporttipelin lehdistötilaisuuteen kuulemaan päävalmentajien Juhani Tammisen ja Ismo Lehkosen tuoreet mietteet heti pelin jälkeen. Ja niin kun päästään miet ääneen, niin on ilo lähettää ikan mukana onnistunut tuonne KK pukukoppiin hienosta pelistä. Kiitos. Ja Tami, ole hyvä, voit aloittaa. Joo, mä yhden onnittelijoihin. Ensinnäkin kiitän ikan ja KK:ta helvetin hienosta kiekkopelistä, joka ikävä tulee ratkaisuväinen. Liian aikaisin ja omiani hyvästä helvetin hyvästä latinista. Mä tiesin, että meillä on ihan tuommoinen puoli hurmos isku. Se me todistettiin tuossa alussa. Ja kiekko on siitä veikeä ja ennattava peli, että se ratkee kahden maalin edessä. Ja me tehtiin herra Metsolasta niin kuin tosi kuuma. Ja taas kaveri käytti sitten pari kertaa tuonne Jaskan tulitikkulaatikkoon ja mun termioon. Kiekon bussiin ja pääsi semmoiseen johtoon, joka tietysti sitten vapautti vähän heidän pelaamistaan, mutta se päivittäistyö, mitä me herra Westerwangin, joka on meidän pelin perusta, niin mä näin sen tuossa eka erässä ja se pitää mun mielen rauhallisena, koska se päivä tulee, että nämä meidänkin kuninkaat pistää silloin tällä kiekon pussiin, tänään ne ampuu alas, ampuu päin Metsolaan, Teemu Kuusisto, joka on tuommoinen 30 maalin mies tässä ajassa, kun saa vähän hartioita vapautettua, niin se oli niin kuin symboli tuo rankkari, että kun pää on paksu ja hyvä mulla niin usko menee, niin tiedän vanhana maalintekijänä, että se ei ole ihan mikään niin sanottu easy case. 53-15 meidän ensimmäinen laukaus lähti ylös, siinä ampui Sundman meidän ajoin. Mä katson kokonaisuutta 5 viimeistä peliä. Meillä on 3 voittoa, 2 tappioa, 2 reilua voittoa, KK:sta 6-2 ja Roki 5-0. Yksi helvetin arvokas vierasvoitto Heinolasta, ikä tietää kuilua se sieltä tänä päivänä on. Sitten pari vähän selkeämpää tappio, eli me valmentajat puhutaan tämmöistä voittoprosentti 50 gemiä, niin voittoprosentti on 60. Et siihen me rakennetaan ja huomenna meillä on juniorimaajoukkue vastassa. Muistin niin pojille, että tuolla meidän kuparisarjasta on tänä vuonna yksi aukki lähtenyt 3 pinnan kanssa, on Kiekko Vantaa ja se tarvii sitten herra Keräsä ja kaikki sisäteräsyötet siellä suoraan maaliin eteen. Sen tietysti hyväksymme, jotta näin kävi. Et se on tässä lyhyesti Metsola Kingi ja meidän molemmat oli tänään niin sanotusti 95-50. Kiitos. Kiitoksia Tami. Mika, ole hyvä. Joo. Värikäs ja tapahtumarikas ilta oli. Kaikille tapahtui ja sattui. Kaiken näköisille värisille veijareille, mikä tuo kentällä oli. Oli värikäs ilma. Veikkaan, että kyllä peli oli mun mielestä aika laadukas. Puhutaan kumminkin Mestiksestä, joka on alempaa sarjaa ja painaa väheksytään tätä sarjaa, niin mä sanoisin, että aika minimaalinen ero rupeaa olemaan kärkijoukkoilla ja liigan keskitaso alapuolella olevia joukkoilla, että toivottavasti se kavenee vielä tässä vuosien saatossa, koska se herättää lisää kiinnostusta tähän jääkiekkoon ja pelit on värikkäitä. Ja meidän pojat pelasivat hyvin. Vielä mä toivoisin, että toi meidän luistelu oikein aukeisi ja me saataisiin vieläkin tätä luistelua lisää, koska tänään se oli ihan ok, mutta siellä oli aika useampikin kaveri vielä oli. Aika suossa meni ja me tullaan satsaa kyllä tuohon luisteluun ihan hirveästi. Et meistä tulee tavoite, että me oltaisiin tämän sarjan liikkuvia joukkoja. Se tarkoittaisi sitä, että ihmiset viihtyy meidän peleissä. Koska roiskimaan me ei joka tapauksessa lähetä sen kanssa, niin se tarkoittaa sitä, että täytyy pystyä puolustamaan vikkelillä jaloilla, koira se kiekko hukkuu johonkin. Yksittäisistä pelaajista, joka ei pisteille varmaan ehkä päässyt, niin mun mielestä tänään meidän yksi tärkeimmistä jätkistä oli Koponen. Mä nostan ensin aivan huikea työskentely Koposelta. Paras peli, minkä mä oon nähnyt Koposen pelaavan ja mä oon siltä nähnyt varmaan 50 peliä. Aivan loistava peli. Ja tietenkin maalivahti, kun pitää nolla, niin aika seppä on. Ja varsinkin kun tapettiin noin paljon ylivoimaa, mitä tänään oli. Että se toimii hyvin, mutta kyllä muutin satsottukin siihen. Ja jätkät hoitiin sen luultuissa tosi hyvin.
Kiitoksia Ika. Ja median kysymysten vuoro. Sanoit tämä mieltä, että oli puoli hurmos. Menikö se vähän niin kuin yli siinä alussa, kun olet heti aikallisen ja näytit kelloa? Ei, kun se on mun tehtävänä, kun lähtökohta opettaa näille jalkanopan rysässä, niin se kun mentaaliset taidot. Ja kun me ollaan tällä sarjatasolla, niin mulla on paljon sellaisia pelaajia, jotka tää alueen aika paikka kevyyttä. Mä katson, että se on mun vahvin puoli, ollut aina. Mä pyrin siirtämään energiaa niin siihen oleellisempaan. Siinä oli 55 minuuttia jäljellä. Täällä vain voi käydä niin, että kaveri saa pelin ensimmäisen paikan pistää sinne tulitikulaatikkoon. Ja silloin musta valmentajan tehtävä on niin viestiä ja siirtää se energia siihen oleelliseen 55, koska mä näin, että meidän pelin nopeus ja ne asiat, kun mä herran Westerbergin, jos tuolla meillä on semmoinen noiden valtaosanotten jätkien kanssa semmoinen 450 harjoitusta alla, niin mä näin, että se on sitä luokkaa, että tämä on realistista kääntöä. Kaveri 2-0 tappoi sen, että ei ylimenemistä ole kysymys, vaan siitä, että kun tämä on tämmöinen maalintekopeli, niin mä otin tämmöisen mukaan, täällä on se niin eka-ajan totuus siitä pelistä. Tulos oli 0-2 tai 2-0 kaveri. Tässä on se kartta. Jos sulla on epäselvää, niin mä voin jättää tämän kopion. Mä näen tuon eteen tuon bussimatkan. Mä tuon tämmöisen joukkueen tänne, ja mulla on toivomus tänne paikallisin velille. Mä uskon ja toivon, että me tullaan playoffissa vielä täällä käymään, niin että tää menisi sen verran eteenpäin, että täällä olisi puukopit valmiina silloin, kun me tullaan. Nyt mä viisysinä niin tän näytelmän kaikkein kokeneempana, niin mä huusin tuolla vahtimestari ja kuka ei tuntunut sitä löytävän. Kännykät ainakin meillä päin keksittyä. Ja se olisi niin pala sitä valmisteluprosessia, jota mä kutsun niin kohteellisuudeksi. Sitten kun näitä tuomari tarkkailee, että täällä on paljon ja ne osaa vielä niin tänäänkin ihan tämmöisiä sivistyneitä, niin toivoisin, että tämmöinen niin kulttuuri tulisi tänne. Se on pala tätä näytelmää. Ihmiset maksaa ja niin kuin ystäväni Junnon kanssa aikanaan, kun kärppiä luodaan, niin puhuttiin esimerkiksi kuin 2000 komponentti. Tänään me nähtiin kaksi helvetin hyvin osautumatta joukkoa. Tämä lisäisi sitä, jos me päästäisiin tämmöiseen kulttuuriin. Sitten kun sä olet tämä vartiva kolme, niin ovet olisi auki ja puukupit puhtaita ja päästäisiin tekemään sitä, mikä täytyy me tänne tulla. Ennen kaikkea noin 2000 kun parempaa peliä. Jos se olikin meidän jonkun henkilökunnan, kun me saatiin Vaasassa kylmä ruoka, niin jos se oli pikku flashbacki, en tiedä, minä en sitä järjestänyt. Tuo eka enää vielä, niin se ajaa selvä. Mä sanon meidän kokille, että se on lämmin se keitto ensi kerralla, jos se on siitä kiinni. Eka erää, niin meillä oli jäähy ihan hirveästi. Laukauksia kun mietitään. 5-5 pelaaminen oli aika hyvä. Löytyy kysyttävää vielä. Kahdellisesta on välittää Kymenlaaksoa. Sen verran tyhjentäviä vastauksia ilmeisesti valmentajilta, jotka jutun on kasassa. Ja kiitoksia valmentajille.